Hyvää iltaa kaikki ihmiset. Tervetuloa kokkiemme uuteen videoon pitkästä aikaa. Tänä viimeinen video tuli päivä sitten, mutta ei se mitään. Eka kerrota mitä tässä videossa tehdään ja sitten tehdään se. Eli aika moni tietää nämä proteiiniletut, mitä voi itse tehdä banaanista, kaurahiutaleista sun muuta. Mutta tällä kertaa kävin semmosessa City Marketissa K-kaupassa. Sieltä löytyi tämmönen, että pannukakku miksi? Makea ja ravitsekas aamupalaa kautta välipalaa. Elikkä nyt me nimittäin testata, että onko tämmöistä fastin proteiiniletuista yhtä mihinkään. Kokataan tää tasan ohjeiden mukaisesti. Katsotaan pitääkö tämä paikkansa, näitä arvosanat. Ja hinta oli tuotteella euro 89 yhdestä 50 gramman letuusta 2 euroa, niin saa luvan olla hyvän makuinen. Tai ainakin pyrit, että se olisi hyvän makuinen. Eli ekana meidän pitää ottaa kulho ja sitten hupsista keikkaa täys maito. Eli tämmönen pieni kulhokuppi, missä ikinä voi käydä aina sekoittaa 1,5 desiä maitoa, mutta me nyt ollaan niin rohkeat, että en mitään mittoa tarvita. Mä heitän tästä käsituntumalla, siinä on 1,5 litraa maitoa. Anteeksi, desilitraa, muuten se olisi 1,5 tölkkiä. Eihän se nyt käy mitenkään päin. Sitten tää lukee, että sekoita annospussilta 50 grammaa jauhetta, 1,5 litraa maitoa tehty. Sitten annetaan sakeutua hetki, muutama minuutti. Kuumana paistinpannella sulaten nokare kookosöljyä. Kookosöljyä? Ei, nyt ei kyllä ole kookosöljyä missään tässä koko keittiössä. Elikkä mennään normivoilla tää kerta. Kyllä nyt huijattiin niin paistaa. Mut keneltä nyt löytyy jumalata kookosöljy kotona, kertokaa mulle. Siinä ei kerrottu, että sun lukivat, että sekoita aineet keskenään, eli nää voi sekoittaa joko sormilla, veehellä, haarukalla, vaikka maitopullolla tai tonnikalapurkilla. Tietää tonnikalaa, mutta ei siitä sitten vaan sekoitella tämmöisellä siivilällä, vai onko tää vispilä? Ei nyt. Vispilällä sekoitetaan sille, että ne aineet on sekaisin. Ja kyllä näyttää aika sekavalta tää meikäläisen vatkas, mutta ei se mitään. Palataan kohta asiaan. Ainakin ensimmäinen arvosana voi antaa nyt tää tuoksu. Tää on jumalattoman hyvä. Pannukakuks kun miettii, että tää pitäisi olla pannukakku, mutta tää on loistavaa. Elikkä katsotaan mitä lopputulos sanoo, kun ollaan hetki sekoitettu. Se alkaa olemaan. Sitä tietysti muuten taikinan sekoite, kun ei nouse ylimääräisiä paakkuja, kun katsotte tämän koko taikinan läpi näin. No, annetaan sakeutua 1 minuutti. Sillä väliin voi pitää pieni mainoskatkos. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä riisin kanssa. Joten laitetaan riisi kattila ja hyvää päivän jatkoa. Aika oudosti jutusta nuo nykyajan markkinoijat oikeasti maksaa niinku mainosti riisiä hetken, niin tää nyt ei oo enää mainoskatko, mutta riisiä mainostin hetken ja sillä tienataan miljoonia. Mutta ei sitä sen enempää. Nyt laitetaan pannu kuumalle ja sitten katsotaan mitä tapahtuu seuraavassa työvaiheessa. Koitan etsiä teille parempaa perspektiiviä, että te näette, mutta tässä nyt ei oikein parempaa perspektiiviä saa, kun ei semmoisia kameratelinettä vielä. Mutta sulataan iso nokaren voite. Tähän pitää oikeasti käyttää iso nokari, koska mitä itse on proteiinille tehnyt aikaisemmin, niin siinä käy silleen, että se muuten palaa pohjalle sitä rasvaa tai öljyä tai kookosöljyä rasvaa. Ei tarpeeksi, niin se ei ole yhtään kiva, että se palaa pohjaan. Se on todella ärsyttävä ensinnäkin tiskata, mitä niin syödä, kun se toinen puoli on palannut, niin se ei vaan toimi, se ei. Siinä ei ole mitään järkeä. Ei yhtikäs mitään järkeä. Ja sitten ylipäätään kun lettuja tehdään, niin suosittelen, että semmoisen tämmöisen paistella, että lastan, että se ei ole liian paksu. Esimerkiksi tämä verta näitä kahta, niin kannattaa olla semmoinen, että se alle se letun pääsee helposti. Mutta nyt laitan taikinat sekaan. No niin. Ei kun vaan. Taikinat. Tää kyllä näyttääkö nätiltä. Todella nätiltä. Letulta.
Mutta ei se ole yleensä kaikissa taikinoissa, pippaarissa, letuissa, kaikissa on se puoli, että tämä taikina. Tämä taikina on itse paremmin makuista kuin tuo lettu, niin maista. No. Otetaan ihan lusikalla tätä soosia. Joo. Kyllä se maistuu ihan pannukakulta, missä on banaania. Joo. Ja sitten myös toinen juttu, mikä tässä pitää olla todella varma, on se, että teillä ei ole nimittäin levy koko ajan kutoisa, kun paistaa lettu, koska tätä jauhetta ja tätä taikinaa on niin paljon, että se nimittäin se palaa pohjaa edelleen se toinen puoli, ja sitten on kutoisella levy ja paistetaan toisen puoli. Tää niin kun näyttää raalta, mutta käännettä, niin teillä on jo mustana toinen puoli, niin se ei ole kauhean mukavaa, että kuunnelkaa ohjeita ja pitäkää huolta läheisistä, niin ja tälle, että kukaan ei tapaa turmita itseään. Toki ei voi tulla tapaturmaa, ellei sitä tapaturmaa tee. Enää ei ole leetumpaista ohjeita, anteeksi pannukakunna sama asia, niin molemmat toi tai taikinansa tehtyjä juttuja. Ei samoin tällä logiikalla pipaaritkin on sama asia kuin leetu. No, ne molemmat tehdään taikinasta, mutta pipaari paistaa uunissa. Minkä takia muuten pipaareita ei paista pannulla? Kertokaa kommenttikäisessä. Miksi pipaareita ei tee pannulla? Kuitenkaan miten paremmin makuussa se on, kun se saa vähän rasvaa ja ai että, tulisi kyllä niin hyvää. Jumalattoman hyvää setti. Mutta ei sinne nyt lopeta tämä ylimääräinen paskajauhminen. Katsotaan miten tämä paistuu. No niin, aika on mennyt 2 minuuttia eteenpäin. Tosiaan laitoin levyn kutoselle ja kolmoselle. En maininnut sitä missä vaiheessa, mutta katsotaan vähän, että miten sitä taikina sanoo. Joo, se on aika lailla vielä taikinallista, että tämän kun lähdet kääntämään, niin tulee katastrofi. Elikkä laitan lämpötilaa vähän kovemmalle. Otetaan nelosvaihe silmää. Tää on muuten ihan jännä, kun näissä uunessakin on tälleen ykkönen. Mä niinku autokoulussa aina tehdään, kun mennään ajotunnin, niin ai vaikka olis tossa 200 ajotunnin, niin silti se ajopeus. No niin, käydä vaihtit läpi. Ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen, vitonen, kutonen. Ja sit on neutraali. Mutta missä on peruutusvaihe? Onko se tää uunin lämpötila? Että tää on niinku lähivalot. Tää on kaukovalo, tää on etusumuvalo, tää on takasumuvalo. Onko tää sitten peruutusvaihe? Mikä tuo LTC on? Onko se joku laktoosi intolerant, en minä tiedä. Noniin. Entäs se maittu mitä viime videossa, että letun kääntäminen näytti ihan katastrofilta. Elikkä nyt tehdään se juttu, että ei kääntä sitä liian aikasi. Vaan odotetaan hetki. Kyllä me pystytään luottaa, että tämä toinen puoli ei palannut. Vai pystytäänkö? Sen pystyy tarkistamaan tälle, että otatte reunasta näin. Toki tämä on liian taikinullista, kun tämä lähtee irtoamaan, niin sen huomaa siitä. Eli annetaan olla hetki pieni. Nyt voitaisiin ottaa se kolmas vaihe päälle, koska me ei enää tarvita varsinaista paistamista, vaan saa koitaan saattaa lettu kääntymään. Vaikka kakkosvaihe, niin ei nimittäin palaa niin paljon pohjaan. Taattakaa ykkönen tai kakkonen, ykkönen, kakkonen, ykkö, yks, yks, kaks. Noni, hätäkeskus. Mutta eikä tässä. Jos te mietitte mitä tää on, niin tää on riisiä, mitä on keittämässä just kanojen kanssa. Kanaa ja riisiä ja sitten vielä proteiinilettu, niin se toimii yllättävän hyvin. Tai no ei sitä tiiveillä toimi, mitä yllättävän hyvin. Tää onhan täysin randomi, että 50-50 tai sitten ei se on 50, vaan 20% chance, tää voi olla hyvä. Katsotaan sitten, kun saahan tää pois tästä pannulta. Jees. No nyt on kulunut aika paljon aikaa. Jos mä saatais tää lettu vihdoin ja viimein käännettyä. Joo. Ja voi voi, siinä kävi se mitä pelkäsin pahite, että täällä on raakaa taikinaa. Ja sen täällä on melkein palannut tätä taikina, että tää mikä yksinkertaisen juttu paistella näitä proteiinilettuja. Se proteiinijauho on se mikä tekee vaan näistä sen, että se on niin hankala paistaa ja näin, mutta eihän sillä ole mitään väliä, mitä se ulkonäkö näyttää. Se on vaan se, että se maistuu hyvältä. Eli seuraavaksi annetaan hetken vielä paistua jälkilämmöllä. Ja sitten
Laitetaan vähän lakritsia ja tulee siinä päälle ja katsotaan miltä se maistuu. Hyvä kun sotkee sokeria ja fitness-asioita tässä yhteen, mutta me maistaa niitä yhdessä ja erikseen molempia. Et katsotaan kumpi on parempi, jäätelö vai oliko tää 2 € proteiinitettu pörtti millään tavalla. Ja hän tälle by the way vinkin, että valitkaa semmonen kattila, mikä on oikeasti turvallinen, koska tämä nimittäin näyttää vakavasti siltä, että tää voi ihan milloin tahansa tippua tästä, kun teillä on toinen käsi tuolla ja kuuma vesi tässä, niin tää nimittäin pettää, niin se ei oo kauhean mukavaa, että teillä on kuuma vettä niin paljon sormilla. Millaista on kiinni ruuvimeisselle? Näyttää vähän hienoa hellaa, mutta voihan jumalata. Tuo ei kyllä kuulunut kokkivideoon tuo rakennushomma enemmän kuin tää ruuvimeisselle, mutta ei tää sitä tässä episodissa tehdä semmoista ruokailun jälkeen. Jees, eli tältä se valmis annos näyttää. Aika hyvältä, vaikka itse sanoinkin. Tämmönen sanoo vähän lakritsin jäätelö, mutta täiten lettu, se on se tärkeä asia. Miltä tämä sitten maistuu? Eli ei muuta kuin maisteta, miltä tää lettu maistuu. Siinä on letuosa ja no on kyllä aika jännän makuinen. Ei niinku oo mitään. Ei oo mitään lähellä pannukakku tai lettu, mutta aika suolasta. Joo. Kyllä tää on mitään näin 3/4 niin kuin 1/4 lettua syönenä voi sanoa, että kyllä tää on ihan ok, että kyllä tämmösiä, jos on kova nälkä ja tälleen, ajatellaan hinta on kyllä 1/5, en kyllä maksas penniäkin tästä, ellei olisi pakko. En. 2 senttiä, sanotaan näin, että tää tuote oli 90% liian kallis, tai no pitkälti ottaa 900% liian kallis. Olisin ostanut ehkä 20 sentin, mutta tämä maksasin 2 €. Maku, 2,5/5. Tuo on hyvä, mutta tuo on lähellekään sitä, mitä tässä haetaan. Ja ulkonäkö, no, se riippuu toki kokista, miten kuki arvioi ulkona, mutta omassa mielessä tämä näyttää ihan varsilta, niin 1/5. Mitäs muuta tässä vielä arvioi? Kokaattavuus, oliko niin helppo, mitä ohjeessa sanottiin? No, ei todellakaan. Oli ihme kookosöljyä ja sun muuta, niin ei se, se ei ole hyvä juttu. Että tehdään kaikki niin vaikeamman kautta, niin tästä tää homma ei suju. Tämmönen näin yksinkertainen resepti, että kaikki tehdään hankalamman kautta, maitoa, 1,5 desiä ja sitten laita öljyä ja paista miedolla lämmöllä ja kovalla lämmöllä ja ei. 2 € oli hinta, mutta Fasti on, se on semmonen brändi, mikä se on liikuntabrändi vai mikä se on, mikä tekee proteiinijauhoja ja vaatteita ja sun muuta sponsoroi aika montaa mestaa. Tuo Fasti, mutta näille näkemiin sanoisin, että koko arvosana tälle setille on 2/5. Tätä jäätelyn kanssa ei tätä lettua syyä, koska me piti arvostella nimenomaan tää Fastin tuota pelkästään, ei. Ja mitä tää on pingviinin jäätelö, pingviinin lakrissa, tää on vaan helvetin hyvä, että suosittelen todella vahvasti ostamaan, jos tykkät lakrissa tai salmikissa, koska ne on maistuu vähän 50-50, että yllättävän hyvä setti on tuo jäätelö, mutta tuo lettus oli ihan varsin, niin älkää ostiko, tai no teidän päätös se on, mutta mitä minä itse koin, niin tää ei ole ehkä mikään 2 € juttu, mutta jos olette kokeilta erilaista, niin siitä vaan. Ei muuta tällä kertaa. Ei kyllä ne jatkaa syömisen. Tässä on tää hieno lettu ja jäätelö ja sitten kanariisiä, mikä sen parempaa voisi olla. Ja sitä totta kai syvän lusikalla. Tää ei enää kuulu tähän videoon, mutta tää on kanamestarin kermariisin reseptillä tehty. Että ensimmäinen video, mitä tällä kanavalla on, niin menkää ihmisiä katsomaan. Siellä näette kanamestarin kermari. Se voin todeta, että on muuten helvetin hyvää makusta. Vaikka itse on se tehnyt. Mutta
Silti se maistuu aivan jumalattoman hyvältä. Kiitos, jos katsot tänne asti. Palataan sitten ensi videossa taas. Jos palataan, ei muuta kuin hyvää iltaa, alkavaa viikkoa ja chillatkaa, nauttikaa elämästä.